Eli viimeinen päivä Chamonixissa ja viimeinen harjoitus. Valmistaudun tosiaan, niin kuin eilen puhuin, tuommoiseen vertikaali tehoharjoitukseen ja tulikin tuossa mieleen sitten tänään, että täällä on semmoinen vertikaalikilpailu järjestetään kesäisin aina. Noin 1000 metriä nousua ja siinä tulee semmoinen 3,8 kilometriä matkaa. Se menee tuossa pussilinjan alla, mikä tuossa nyt näkyy. Hissilinjan alla se nousu tuonne ylös asti. Viimeinen kolmannes on teknistä osuutta. Siellä on tikapuita, kaapeleita vedetty, mistä on otettava kiinni. On vähän kapea ura ja no niin, sit lähdetään menemään matkaan. Vaikka on vasta ihan pientä nousua tässä, niin se alkaa olemaan jo raskasta tämäkin. Ennen kaupungille lähtöä kävi vaatteet päällä tai jomppat päällä huikutsat, sain ne ihan märäksi. Oli vielä litraa vesipullo mukana, jonka mä kastelin uudestaan ne kaitoin päälle tuossa ennen lähtöä. Nopeasti kuivuu. Tämä on 5-8 ja kohta lopettaa puhuminen, että nousi. Kilometri täynnä. 115 metriä nousua. 10.13. Jalossa on vielä voimaa, mutta ei yhtään osaa arvioida, että miten paljon, kun tämmöistä ei ole kuitenkaan koskaan tehnyt aikaisemmin. Pitää varoa. Tää mennään huipata kun tuossa juurella. No niin, 3 kilometriä ja yhteensä 650 metriä on noustu. Onko se sitten 400 metriä vielä ylöspäin seuraavalle kilometrille. Tuossa tuli joku kaveri mua vastaan alaspäin ja meikäläinen tarraa kallion kiinni ja nojaa siihen, toinen rauhassa ulkukautta ohi. Sykkeetkin vähän laskee, kun ei pysty pitämään vauhtia, ei vaan uskalla, kun välistä on kohti, että ei ole luotto ihan 100. Ei näihin vaijereihin eikä itteen. Ja tuo korkeusefektikin, niin kyllä häiritsee. En oo kattonut, äsken kurkkasin nyt alas vähän, mutta muuten en kato, kun alkaa huimaamaan. Ihan helkätisesti. Katsotaan, jos saataisiin lopussa vähän kiristettyä vauhtia.
Ei vittu kun. Tuo sortun. No täytyy laittaa kamera taas heti pois. Jalat alkaa tutisemaan tässä kun yrittää nousta ylös. Miten se Kilian Journey voi tämä mennä 35 minuuttia? Sitä minä ymmärrän. Ei jumalauta. Nyt on pakko laittaa kamera tuonne taakse. Vielä on vähän matkaa. 300-400 metriä matkan. Tuosta ylös, niin pitäisikö sitä juosta? Neljä kilometriä täällä. Ei vittu. Takareisi ei jaksa. Hyppy nyt. Oh.